Hei! Tänään me puhutaan DJ McLovichista, kun joku tulee Suomeen. Minun nimi on Pekka. Moi! DJ McLovich on tullut Suomeen ja pitää live-keikan Helsingin musiikin talolla. Kyllä, täällä Helsingin seudulla on DJ McLovichin talo. Okei, ja me ollaan nyt täällä DJ McLovichin talolla. Mennään nyt koputtamaan sen ovelle. Ei, DJ McLovich. Miksi te olette täällä? Sinä pidät keikan Helsingin musiikkitalolla. Joo. Tuleeko siitä hyvä keikka? En mä tiedä, mä en oo jo ollut. No, miksi pidät tuota maskia? Ei, mä en halua, että joku tietää mun naamaa. Okei. Mikä toi musa tuolla taustalla? Ei mitään musaa oo taustalla. Okei. Nyt menkää sinne hei. Pois. Okei, nyt me ollaan takaisin studiossa. Näyttää, että DJ McLovich on suuttunut. Ja nyt säähän. Nyt säähän. Nyt säähän. Ähän. DJ McLovich. Ja mä oon häkkäröinä teidän kanssa.